Ja olen tässä tilaisuudessa puheenjohtajana ja toivotan tervetulleeksi Nagova-esimies Anni Jalkoinnikin. Ja saamme kuulla mielenkiintoisen aiheen juutalaisuuden eri suuntauksista Israelissa ja maailmalla. Kiitos. Tervetuloa vaan kaikille. Tällainen tässä pari luokkoa. Ennen kuin tämä alkaa, niin mä en ota sitä loukkauksena, että jos se jatkaa, että se on ihan ok. Oletan, että ei ole minusta. Mä voin ehkä lyhyesti esitellä itseni. Mun nimi on Arjen Värborg. Mä olen viidennen sukupolven Helsingin juutalainen. Tällä hetkellä olen töissä Helsingin juutalaisella seurakunnalla. Ihan niin kuin se, mistä maksetaan palkkaa, niin mä olen ammatiltani varainhankkija. Ja jos kun kysytään, että mitä, että tarvitseeko juutalaisen varainhankkijoita, niin kyllä tarvitsee. Kysykää vaan meidän kirjanpitäjältä. Mutta tämä synagogaesimiehen toimi mulle semmoinen harrastus. Mä pyhinä ja sapattina auttelen synagogassa Jumalan palvelusta. Ihan huvikseni. Joo. Ja olen naimisissa ja mulla on 3 lasta. Ja muutaman tästä jo tunnenkin etukäteen, kun mä autan myöskin seurakuntaan pyörittämään semmoista ystäväjärjestöä kuin Helsingin juutalaisen seurakunnan ystävät ry. Siellä on jo 300 jäsentä. Siitä on tullut aika yllättävä, että siinä oli yksi ystävä sanoi meille, ennen kuin se perustettiin hetteen, että kannattaisi perustaa tällä, niin oltiin vähän, että joo, tuleekohan siihen joku. Kyllä siinä on tullut ihan satoja, että on ollut yllättävän positiivista tämä suhtautuminen ja mielenkiintoinen matka. No niin, täällä mä olen kuitenkin puhumassa juutalaisuudesta. Ja kun tämä on niin kuin Israel-aiheinen, niin tässä myöskin puhutaan juutalaisuudesta Israelissa, mutta sen takia lisäsin tämän maailmalla, koska sitä ei niin voi ymmärtää sitä Israelin juutalaisuutta, jos ei ymmärrä juutalaisuutta muualla. Kaikista pitää tietää niin kuin vähän, että pääsee niitä yksityiskohtia ymmärtämään. Mutta ennen kuin me puhutaan suuntauksista, niin on kuitenkin ehkä fiksumpaa puhua niin kuin juutalaisuudesta yleensä, niin kuin, mitä se on. Eli nykypäivän juutalaisuushan on tätä niin sanottua rabbiinista juutalaisuutta. Eli jos otetaan vaikka ihan mikä tahansa vanhan testamentin teksti, yleensä puhutaan vaikka 5 Mooseksen kirjasta, niin se teksti olisi vaikka tämän kokoinen, niin sitten siinä on ympärillä kommentteja, niitä kommentteja sitten vaan kommentoidaan. Ja juutalaisuudessa on ehkä niin kuin tärkeämpää kuin se vastaus, on se kysymys. Eli että osaa kysyä oikeat kysymykset, ja mä muistan, että mä olin meidän juutalaisessa koulussa, niin oli uskontotunnilla, ja sitten se rabbi, joka siellä opetti, niin hän esitti tämmöisen asian, että kun juutalaisuus uskoi, että kun annettiin Toora siinä vuodella juutalaisille, niin juutalaiset uskoi, että kaikki juutalaiset, ne jotka eli silloin ja ne jotka elävät myöhemmin, niin heidän sielunsa olivat paikan päällä. Mä sitten kysyin, että niin, mutta niin mitä se jotka kääntyi juutalaisuudesta pois? Että se joo oli siellä, mutta se joukkaan siellä, kun se kääntyi pois, mitä nyt oikein toimii, mä en ymmärrä. Loistavaa, että susta tulee hieno rabbi. Se idea on niin kuin se, että keskustelua kannustetaan. Ja se miten juutalaisuutta opitaan, on myöskin semmoista, opitaan keskustelun kautta. Että hyvin vähän on semmoista, että joku vaan seisoo edessä ja paasaa, vaan että se niin kuin annetaan ja sitten keskustellaan ja jokainen ottaa siitä, mitä haluaa. Ja siitäkin itse asiassa juutalaisuus on mielenkiintoinen uskonto, että ollakseen juutalainen niin ihmisen ei välttämättä edes tarvitse uskoa Jumalaan, se ei mikään vaatimus. Hänen pitää vain osata kaikki juutalaisuuteen liittyvät asiat ja noudattaa määräyksiä. Ja juutalaisuus ei esimerkiksi ole uskon tunnustusta. Että mehän tiedetään, että jos islamiin kääntyy, niin sanotaan 3 kertaa, että ei ole muuta Jumalaa kuin Allah ja muualla on hänen profeettansa. Sitten on kääntynyt muslimiksi. No, juutalaisuudessa voi kestää vuosikaupalla, koska juutalaisuus ei ole pelkästään uskonto, vaan myöskin on kyse kulttuurista, on kyse tietenkin näistä määräyksistä, jotka vaikuttaa jokaisen elämän tilanteeseen ihan joka päivän, joka hetkeen itse asiassa. No niin, eli tämä niin sanottu rabbiinen juutalaisuus on kehittynyt noin 600-luvulta lähtien, ja siinä keskeisenä on tämä juutalainen laki. Ja juutalainen laki, niin sitä voidaan oppia Talmudista. Talmud on tämmöinen 2600-sivuinen kokoelma. Niitä otteita riittää.
Ja siinä menee noin, jos koko talvin haluaa lukea läpi, siinä menee noin 7 vuotta, jos lukee sinun päivässä. Ja siinä on harrastamista. Itse asiassa sitä pidetään hirveän älyllisesti kehittävänä. Ja tämä onkin maailman ensimmäinen hyperteksti. Niin mitä me tarkoitan hyperteksillä? No jos te menet vaikka nettifoorumiin, niin siellä on niitä keskusteluja riittää. No, täällä on vähän fiksumpia ihmisiä keskustelleet, ettei pelkästään jokainen ole saanut ääntään siinä kulviin, mutta Talmud on siis kuitenkin se on kirjoitettu suullinen Toora, eli Tooraan on lisätty niin kuin suullisena tietoa monta monta sataa vuotta, ja sitten yhdessä vaiheessa niitä on luettu kirjoittamaan muistiin. Meillä on niin sanottu Jerusalemin Talmud, jota ei itse asiassa ei ole kirjoitettu Jerusalemissa, vaan kylläkin Pyhälämaalla. Ja sitten on Babylonian Talmud, joka on tämä yleisempi, mitä opiskellaan. Eli Babylonissa, kun kirjoitettiin tämmöinen Talmudin versio, niin se on se, mikä niinku tuli sitten tämmöistä yleisemmäksi. Tätä termiä käytetään vielä, vaikka Babylonia ei edes ole pitkään aikaan ollut olemassa. No niin, sisältönä tässä Talmudissa on siis tämän juutalaisen lain kodifiointi. Siinä on myöskin aiheena juutalainen etiikka, filosofia, perinteet ja historia. Mutta se on siis oikeasti keskustelu. Eli jos katsoo näitä antisemiittisivustoja, mitä nyt Suomessakin löytyy, niin siellä sanotaan herkästi, että juutalaiset sanoo näin, juutalaiset sanoo näin. Ja mä kysyisin, että kuka sanoo, milloin sanoo, millä kielellä sanoo, käänsisitkö oikein. Koska täällä on aika paljon arameaksi tämä kokoelma, siinä pitää olla aika syvällinen ymmärtämys. Ja sitten paitsi siinä ei ole välimerkkejä, sitä ei niin kuin voi ihminen vain avata ja lukea yksin, vaan se pitää lukea opettajan avulla, koska ne välimerkit tekee sitä ymmärtämistä hirveän vaikeaa. Siinä pitää tietenkin olettaa, että sä osaat aramea ennen kuin sä aloitat sen opiskelun. Saanko kysyä, miksi se on arameaksi? No, aramea on ollut se käyttökieli silloin, kun se kirjoitettiin muistiin, että se on se syy. Ja itse asiassa ihan vain tämmöisenä tietona, niin jemenin juutalaiset, kun ne lukee Tooran, niin he lukee sen hebraaksisen Tooran, ja sitten se on pikkupoika, joka lukee saman tekstin arameaksi. Sen takia, kun he on ollut aikaisemmin asunut, siis monta yli 1000 vuotta sitten siellä Jemenissä, niin he puhuivat arameaa, ja se oli niin kuin tavallaan käännös niille, jotka eivät ymmärtäneet hebraa. Nyt ei ymmärtää hebraa, mutta ei enää arameaa, ja se käännös luotaan joka tapauksessa. Juutalaisuudessa niin tämmöisiä tapoja, niin niistä luovutaan hirveän huonosti. Ne niin kuin kertyy. Onko nämä kaksi kieltä jollain tavoin läheisiä? On hyvin läheisiä, joo. Aramea on hirveän läheistä hebrealle. Sehän on sattunut myöskin semilainen kieli. Ei ihan lennosta voi ymmärtää aramea, jos puhuu hebraa, mutta se auttaa aika paljon. Se on lähempänä aramea kuin mitä esimerkiksi arabia on sukukieli aramealle. Niin, nyt kun puhutaan näistä määräyksistä, niin tosiaan juutalaisuus on 613 määräystä. Ja juutalaisuus tykkää leikkiä numeroilla. Se on hirveän tärkeä niin kuin osa juutalaista mystiikkaa ja muutenkin. Niin lasketaanpas yhdessä. 6 plus 1 on 7. Plus 3 on 10. Eli sama kuin 10 käsky. Eli näitä pystytään niin kuin yhtä tärkeänä kuin 10 käsky. Eli tämä koostuu 248 positiivisesta määräyksestä, eli T. Ja 365 negatiivisesta määräyksestä, eli LT. Eli nyt kun mä sanon, että T, niin esimerkiksi sitä kunnioita vanhempiasi, isäsi ja äitiäsi, se on tämmöinen positiivinen määräys. Ja negatiivinen olisi vaikka, että älä tapa. Ja nyt on tietenkin niin, että ei kukaan voi tietyissä tilanteissa joutua noudattamaan kaikkia 613, koska jotkut liittyy pyhiin, jotka on tietty aikaan vuodesta. Toiset liittyy pelkästään miehiin, toiset pelkästään naisiin, toiset eronneisiin, toiset naimisissa oleviin ja toiset leskiin esimerkiksi ja toiset sinkkuihin. Eli se niin kuin vähän jakaantuu, mutta se on, ne on kuitenkin hyvä tietää. Niin, nyt kun kerron tästä juutalaisuudesta. Mä jätän myöskin aika paljon aikaista lopussa kysymyksiin, että jos ei ole ihan joku hänen hengenhätä, mitä nyt ei ihan ymmärtäviä asia haittaa niin tämän esityksen ymmärtämistä, niin sitten kannattaa kysyä vasta lopussa, mutta pitää laittakaa korvan taakse, että ette unohda. No, juutalaisuutta voidaan jakaa niin kuin muutamalla eri tavalla. Ja tämä perinteisin, ehkä mitä eniten kuulee, no, mediassa on täältä askenaisjuutalaiset ja sfardijuutalaiset. Ja on sitten jemenijuutalaisia ja on olemassa myöskin italianjuutalaisia. Nämä on niin kuin sfardi ja askenais on nämä kaksi. Niin kuin, vähän niin kuin etnisellä tavalla, mutta tämä liittyy itse asiassa sen uskonnon liturgiaan. Eli askenaisjuutalaiset ovat
semmoisia juutalaisia, jotka ovat ainakin jossain vaiheessa eläneet entisen Saksan, tai siis entisen Saksan, nykyisen Saksan alueella. Askenas tarkoittaa sillä arameilla, jota käytettiin, niin tarkoittaa Saksaa. Nykyään ei enää tarkoita Saksaa. Sitten Falar tarkoittaa vielä nykyisinkin, että se tarkoittaa Espanjaa. Eli nämä Espanjassa asuneet juutalaiset, jotka sitten lähtivät, karkoitettiin 1492, niin he lähti Portugaliin, sitten sieltä päätyivät Hollantiin ja sitten suurin osa kuitenkin meni Turkkiin, Kreikkaan, Bulgariaan, Marokkoon, Iraniin, näin poispäin. Ja irakilaiset myöskin lasketaan sefardijuutalaisissa, vaikka he eivät välttämättä koskaan Espanjassa olleetkaan, vaan he ovat niin kuin tämän Babylonian maanpakolaisuuden perillisiä, he ovat jääneet sinne sieltä, mutta heidät lasketaan kuitenkin sefardijuutalaisiksi. Näissä askenaisjuutalaisissakin on niin kuin pari eri perinnettä. On Liettuan juutalainen perinne, sitten on Puolan juutalainen perinne. Helsingissä noudatetaan Liettuan juutalaista perinnettä. Se ero on, se ei ole niin tärkeä, mutta se on niissä rukouksissa tietty, mitä sanotaan sanan kautta, näin sanotaan, kun ei mennä, mutta pääpiirteittäin on suunnilleen sama kaikissa. Siinä on pieni ero, missä lauseissa sitä käytetään. Kuitenkin nyt tähän hetkeen mä lähdin puhumaan niin varsinaisesti uskonnollisista suuntauksista. Eli tämän ortodoksijuutalaisuuden sisällä on ehkä näkyvintä tämä Sfardi ja Askenasi ja nämä muut. Niin kuin. Sitten kun siitä päästään vähän pois, niin meillä on konservatiivijuutalaisuus, reformijuutalaisuus. Sitten on vielä olemassa progressiivinen juutalaisuus, tämä en puhu tänään. Ja se on vähän samalla rekonstruktionismi on sama juttu. Vähän samanlaista. Ja sitten on vielä näytän tämän kuvan. Ihan maallistuneet juutalaiset, nekin on niinku osa juutalaisuuden suuntauksia tänään. Mutta ehkä mä vähän selitän näitä suuntauksia, niin tämä ero tulee siinä, että miten tiukasti suhtaudutaan juutalaiseen lakiin. Eli näihin 613 käskyyn tai muuhin ja niin poispäin. Ja nämä konservatiivijuutalaisuus ja reformijuutalaisuus on syntynyt niin 1800-luvulla, kun oli tämä juutalaisuuden niin kun, valistumisen aika, kyllä. Niin he rupesivat miettimään, että hetkinen, että pitääköhän nyt että näitä vanhoja sääntöjä edelleenkin noudattaa, että eiköhän nyt näihin pidä tehdä joku pieni update. Eli itse asiassa nämä on paljon lähempänä kristinuskon niin kuin, seremonioita, kirkon niin kuin, näitä. Ne vähän tuntuu itse asiassa aika samalta. Konservatiivijuutalaisuus vähemmän, mutta reformijuutalaisuus aika paljonkin. Idea oli, että miksi meidän pitää rukoilla hebraaksi, kun kaikki eivät osaa hebraa, meidän pitäisi rukoilla sen maan omalla kielellä. Ortodoksijuutalaisuudessa ei tehdä näin, eli rukoillaan hebraaksi. Sitten voi olla joku rukouskirja, missä näyttää sen oman kielen käännös, jos joku ei ymmärrä, mutta se rukous on kuitenkin hebraaksi. Ja sitten myöskin tässä itse rukoustilaisuudessa niin ortodoksijuutalaiset tarvitsevat 10 miestä, jotta voivat suorittaa tämän rukoustilaisuuden niin kuin täysin. Ja siis sehän johtuu siitä, kun israelaiset olivat aavikossa vartamassa ja 40 vuotta päättyneillä, niin päästiin Israelin maahan, niin sitten lähti 12 vakojaan. Ja näistä 2 puhui totta ja 10 valehteli. Eli sen takia niin edelleen juutalaisessa jumalanpalveluksessa niin täällä on 10 miestä näiden tavallaan korvaukseksi näistä. Konservatiivijuutalaisuudessa niin nämä 10 miestä voi olla vaikka, että lasketaan esimerkiksi, että on 10 miestä ja 10 naista. Tai että näihin 10 lasketaan sekä miehet että naiset. Ja reformijuutalaisuudessa se on aina, että pelkästään 10 naista, niin sekin käy. Sitten esimerkiksi ortodoksijuutalaisuudessa rukoillaan erikseen. Eli miehet rukoilevat vaikka alatasolla, naiset ylätasolla. Helsingin sydänkuvassa, mikä tässä nyt on kuva Helsingin sydänkuvassa, luonnonvaltuuksessa, se yläpari on tarkoitettu naiselle ja alaosa miehille. Ja mä aina sanon kaikille, että vaikka nyt näyttää siltä, että naisia sorrettaisiin, oikeasti miehiä sorretaan. Miten voi olla näin? No, se on vähän niin kuin counterintuitive, eli intuition vastaista. Asia on niin, että juutalaisuudessa miehen pitää rukoilla 3 kertaa päivässä. Ja naisen pitää rukoilla vähintään kerran. Hän voi rukoilla myöskin 3, mutta vähintään kerran. Kun mies rukoilee, niin juutalaisuus olettaa, että jos hän näkee naisen, niin hän ei pysty siihen rukoukseen. Et mielessä
pyöri ihan mukaisesti. Ja jos nainen rukoilee, niin juutalaisuus olettaa, että hän pystyy siihen rukoukseen. Hän ajatukset ei ryhdy harhailemaan mihinkään muuhun kuin just siihen. Eli itse asiassa naiset on niin parempia kuin miehet, koska kukaan ei oleta, että naiset ei pystyisi keskittymään. Ja sitten voidaan myös olla esimerkiksi voi olla keskellä vaikka jako, että jos tämä nyt olisi vaikka pidettäisiin täällä ortodoksi jumalanpalvelussa, niin mä laittaisin servi tähän keskelle. Miehet toiselle puolelle, naiset toiselle puolelle ja sitten vaikka rukous. Tämä itse toinen luku voisi olla vaikka tässä keskellä, että kaikki näkisi. Onko kuinka moni vielä ollut synagogassa? No niin, no aika paljon. Sitten itse asiassa tässä Helsingin synagogassa on tämmöinen moderni ortodoksi synagoga, missä naiset näkee miehet ja miehet näkee naiset, jos katsoo ylöspäin. Ultraortodoksi synagogassa niin niitä naisia ei näe, että se on ihan selvin takana. No niin, konservatiivi juutalaisuus taas on ottanut sen aseman, että joo, että tämä juutalainen laki on tärkeää, mutta se ei ole niin enää relevanttia tälle nykyään ihmiselle. Eli pidetään sitä vähän semmoisena ohjeistuksena, miten elämää, minkälaista moraalia elämässä pitäisi noudattaa. Ja sitä laki on myöskin, se on tärkeää, mutta viitteellisellä tavalla. Ja sitten esimerkiksi just nämä, tässä nyt esimerkiksi näkyy nainen rukousviitassa. Ortodoksissa synagogassa nainen ei koskaan laita päälle rukousviittaa, pelkästään miehen. Ja tässä he ilmeisesti tässä kuvassa niin on niin kuin valmistautuu tämän tytön bat mitzvah tilaisuuteen, eli tähän uskonnollisella tavalla aikuiseksi, jos hän on 12, voi olla tuon nuorempikin. Ja tämä mies ja nainen on niin kuin samalla tässä kuvassa, eli miehet ja naiset voi rukoilla niin kuin yhdessä samassa tilassa. Todennäköisesti rukouskieli on konservatiivijuutalaisuudessa sen maan oma kieli. Riippuu vähän seurakunnasta, jotenkin mä sanon todennäköisesti, koska jokainen ottaa vähän, niin kuin, vähän sen oman nollin siitä, että ei ole mitään sellaista kiveen hakattua. Sitten reformijuutalaisuudessa niin on myöskin naisvanteja. Ja todellakin rukoillaan kaikki yhdessä. Ja sen naisen niin kuin tavallaan asema siinä rukosseremoniassa korostuu. Ja tässä, mikä kuva tässä on näistä reformijuutalaisuudessa, on reformijuutalaissynagogasta sabbatin jumalanpalvelussa. Ja nämä rukousviitat värikkäitä ja aika tämmöisiä isoja päähineitä myöskin naisilla käytössä, tosiaan ortodoksijuutalaisuudet ei koskaan onnistuisi. Ja se näkyy myöskin erona muissakin asioissa, koska no, yksi näistä 613 käskystä on miehelle kielto olla makaamatta toisen miehen kanssa, niin kuin hän makaisi naisen kanssa. Ja ortodoksijuutalaisuus ei suorita mitään omaa avioliittoa eikä tämmöisiä. Eikä muuten siis sekaavioliittoja myöskään, eli ei niin kuin juutalaista ja ei-juutalaista avioliittoa, vaan pelkästään juutalaisen toisen juutalaisen kanssa. Konservatiivijuutalaisuus, se vähän riippuu taas synagogasta, mutta voi vihkiä, voi olla vihkimättä. En usko, että kukaan vihkisi juutalaista ja ei-juutalaista. Että se olisi sitten niin kuin, että juutalainen mies menee juutalaisen miehen kanssa, niin ehkä niin joku synagoga voisi tehdä semmoisen seremonian. Reformijuutalaisuudessa voi sanoa aika pitkälle, että melkein kaikki käy. Et vihkii naisen näiden kanssa miehen ja juutalaisen ja vähän niin kuin aika vapaalla. Se on, mutta sekin vähän riippuu synagogasta, että voitte osua jo reformijuutalaisen synagogan, jossa ei tehtäisi näin. Se on vähän silleen auki. Mutta siis reformijuutalaiset itse asiassa sen perusti saksalaiset juutalaiset, jotka olivat erittäin assimiloituneita, eli hyvin niin kuin sen ympäröivän yhteisön kaltaisia. Ja itse asiassa konservatiivijuutalaiset ensimmäiset olivat niin kuin Itä-Euroopan juutalaisia. Eli tässäkin on pieni ero näissä reformien ja konservatiivijuutalaisten välillä. Sitten esimerkiksi kosherin noudattaminen ja kipan pitäminen, niin reformijuutalaisuus ei ole heille yhtään tärkeää. Tässä nyt näkyy Jumalan palvelus, niin tässä tällä naisella on, näillä ei ole, ja jokainen vähän niin ottaa miten haluaa. Konservatiivijuutalaisuudessa on edelleen kosher-säännöt, eli kosher-ruokavaliosäännöt, ja sitten käytetään myös kipaata, eli tätä vähennettä, mitä muuta on tässä päässä. Ja niin kuin mä sanoin tuossa alussa, niin tämä ideologinen ero, eli konservatiivijuutalaisuus säilyy niin kuin juutalaisuus sanotaan halakisena, eli juutalaisen lain mukaisena. Ne tulkitaan sitä väljästi, mutta reformijuutalaiset, niin se on niin kuin menen tällä lumi, että sitä nyt kukaan enää miettii, että tikulla silmää kamaa menee. No se on vähän niin kuin se idea siinä takana.
Ja sitten maallistunut juutalaisuus. Miten voidaan puhua juutalaisuudesta ja merkitse puhua maallistuneista ihmisistä? Eli ihmiset, jotka käytännössä hyvin suurella todennäköisyydellä eivät usko Jumalaan, eivät harjoita mitään itse asiassa juutalaista, kovin juutalaista. No, juutalaisuudessa voidaan, niin kuin, on aika paljon ihmisiä, jotka ylläpitää identiteettiään menemällä pyhäkouluun tai sunnuntaikouluun, niin se on, sitten tehdään niin kuin hebran oppimista tai niin kuin tavallaan vietetään pyhiä, juutalaisia pyhiä, mutta niissä ei ole mitään niin kuin uskonnollista sisältöä sillä tavalla. Että samalla tavalla kuin Suomessa viettää joulua, mutta eivät usko Jumalaan tai Jeesukseen tai mitään. Vähän niin tällainen. Ja itse asiassa Helsingin juutalainen seurakunta, niin suurin osa ihmisistä on just näitä aivan täysin maallistuneita ihmisiä. Ja suurimmalla osalla on myöskin juutalainen puoliso, ja sekin nyt jotenkin vaikuttaa tähän. Mutta sieltä löytää vähän kaikkea. Eli itse seurakunta on niin virallisesti ortodoksinen. Eli jos haluaa, jos sinne tulee joku ortodoksirampi vaikka muualta, niin hän pystyy rukoilemaan siellä. Mutta myöskin reformit ja konservatiivit juutalaiset pystyy rukoilemaan siellä. Koska ortodoksijuutalainen ei pysty rukoilemaan konservatiivia ja reformijuutalaisten synagogissa, koska he ei noudata niin näitä mitään määräyksiä, että se ei niin kelpaa. Mutta reformit ja konservatiivit voivat rukoilla ortodoksien synagogassa, jos haluamme mennä. No niin, ennen kuin mä palataan vielä vähän takaisin, ja tässä voi vaikka kertoa tässä keskellä vitsin, ettei kaikki ole ihan palannut nukkumaan täällä. No, eli mikä ero on ortodoksijuutalaisilla häillä, konservatiivijuutalaisilla häillä ja reformijuutalaisilla häillä? No, ortodoksijuutalaisissa häissä morsiamen vaimo on raskaana. Konservatiivijuutalaisissa häissä se morsiam on raskaana. Ja reformijuutalaisissa häissä rabbi on raskaana. Okay, eli tosiaan, kun nämä siirtolaiset 1800-luvun puolivälistä eteenpäin, 1800-luvun loppu, 1900-luvun alku, tietenkin toisen maailmansodan aika, niin menivät Yhdysvaltoihin, niin hyvin iso osa tavallaan aloitti sen, joko olivat aloittaneet vasta Yhdysvalloissa semmoisen niin kuin, tavallaan uskonnollisen tiukkuuden kannalta semmoisen downgradein tälle uskonnolle, eli ryhtyivät joko konservatiivi- tai reformijuutalaisiksi. Ja itse asiassa suurin osa Yhdysvaltojen juutalaisista niin tämmöisissä mielipidemittauksissa tunnustautuvat tai merkitsevät itsensä reformijuutalaisiksi. Eli muistaakseni tämä prosentti oli 38%. Sitten konservatiivijuutalaisia on 33%. Ja kun taas ortodoksijuutalaisia oli semmoinen 20%. Ja sitten nämä muut, ne oli, olisiko ollut maallistuneet tai semmoiset, jotka ei identifioinut mihinkään. Mutta itse asiassa ainoa kasvava ryhmä, siis oikein kunnolla kasvava ryhmä, on nämä ortodoksijuutalaiset. Teorioita miksi? Oikein aikaan teoria miksi vain se ryhmä on niin kasvava. Isot perheet. Todella isot perheet. Siis aivan mielettömän isot perheet. Tätä, mun velikerta hän oli ollut Shanghaissa muutama vuosi sitten. Siellä on semmoinen rabbi, amerikkalainen rabbi. Ja hän tuli ministeri vielä tämän rabbin luona, kun sattui olemaan pyhä. Niin hän kertoi se rabbi ja hänen vaimo, että molempien perheissä on 17 lasta, niin kuin 17 lapsisista perheistä kotoisin. Mä olin mun vaimon kanssa vuosi sitten, kaksi vuotta sitten Italiassa maaliskuussa, me oltiin Firenzessä ja mentiin tuonne kenkäkauppaan ja ruvettiin juttelemaan sitten kenkäkauppaa pyörittävän pariskunnan kanssa. Tosi mukavia, että on vanhempi pariskunta. Niin kysyi, että paljonko lapsia, montako lasta teillä on, me oltiin siellä ilman lapsia, että onko teillä lapsia, mutta perhettä, meillä on 3 lasta. Niin monta. Meitä vähän huvitti, että Israelista kukaan ei enää koisi tuolla tavalla. Ja ne vaan sanoi, että aijaa, no kyllä te ehti vielä tehdä sen. Sitten taas Israelissa niin tämä tilanne on hyvin erinäköinen. Eli siellä niin tämmöistä reformia konservatiivijuutalaisuutta, niin sitä käytännössä on melkein ei ole olemassa, voidaan sanoa. Että muutamia, ehkä voi olla jopa 10 synagogia, mutta ei se ole paljon. Siis kun Israelissa on synagogia tuhansia. Ja kun tehtiin tämmöinen mielipidemittaus,
ihmisistä, niin suurin osa, eli vähän alle 50% israelilaisista, ovat täysin maallistuneita. Ja sitten loput on joko perinteisiä kautta uskovaisia tai ultraortodoksi juutalaisia. Eli joko siis sytyttävät sapattikynttilöitä kotona tai ne odottavat sapattia tai pitävät kosia jossain määrin. Ja ultraortodoksi tietenkin oli se tasolla just se 15% suunnilleen. No niin, no nyt tässä ultraortodoksissa, kun puhutaan itse asiassa, ultraortodoksi juutalaisuuskin on käymässä läpi muutosta Israelissa. Eli aikaisemmin, sanotaan vuodesta 48 itse asiassa, niin nämä ultraortodoksien niin pääryhmittymien, niitä on semmoinen 70 semmoista päälahkoa näistä ultraortodoksi juutalaisista, niin ne rabbit teki sopimuksen Ben-Gurionin kanssa, eli Israelin ensimmäisen pääministerin kanssa, että näiden poikien ei tarvitse mennä armeijaan, että se on ihan ok, että he istuu kaikki päivät opiskelemassa Tooraa, ja valtio maksaa sen semmoisen pienen stipendin sitten siihen. No, se oli ihan ok, koska silloin niitä oli 5000. Että ei se niinku tuntunut missään. Mutta nykyään niitä alkaa olla niin paljon, että se on aika iso ongelma. No, sitten Israelissa on vuodesta 1995-2005 viimeistään alkanut tämmöinen muutos, että jo vähän enemmän näitä ultraortodoksi juutalaisten perheiden miehiä, siis isiä, vanhempia, poikia, plus yli 18-vuotiaita, lähtee töihin. Miten tämä tapahtuu? No, ollaan rehellisiä, sanotaan, että ei jokainen meistä ole Nero. Eli tämmöiset, joilla niinku ei ole tavallaan niin hyviä edellytyksiä kuin muilla, istuu kaiken päivän opiskelemassa, niin he sitten valikoituu tämmöisiin työnteko-ohjelmiin, ja Israelin armeijassakin on tehty tämmöisiä eri yksiköitä, jotka mahdollistavat heille mahdollisimman tiukasti oman elämäntyylin noudattamisen. Eli he ei käytännössä ovat hyvin vähän yhteyksissä vastakkaisen sukupuolen kanssa. Ultraortodoksi naiset pystyvät käyttämään pitkiä hameita, ja heitä ei laita mihinkään taistelutehtäviin. No ei naiset kyllä muutenkin aika vähän laita taistelutehtäviin. Sitten nämä miehet koulutetaan joko tietokoneinsinööreiksi tai muuten softapuolelle tai tällaista. Ja jos otetaan tämmöinen ultraortodoksi poika, joka on koko elämänsä opiskellut Tooraa ja Talmudia. Eli hän osaa pelkästään hebreaa ja arameaa. Matikkaa aika perustason. Ei todellakaan osaa fysiikkaa, ei osaa englantia, ei varmaan kemiaa eikä mitään tällaista. Miten kauan menee, että hänet kouluttaa joko tietokoneinsinööriksi tai ohjelmistosuunnittelijaksi? Nyt saa arvata. Ei mikään arvo, se ei ole tyhjä. Joo, ja muita arvauksia? Se on vähemmän. Vuosi. Eli se on niin oikeasti älyllisesti kehittävä se Talmudin opiskelu. Eli se on vähän sama kuin otettaisiin täältä lapsi, joka on lukenut Suomen EU-lakia koko elämänsä. Se on oikeasti lakiteksti ja lakikirja ja etiikan ja moraalikirja. Eli on hyvin älykkäitä, hyvin oppineita. Se aivot on todella pantu töihin. Niin se siinä kestää vain vuosi. Eli vuodessa käy läpi tämmöisen koulutusohjelman, sitten se on vielä 2 tai 3 vuotta lisää, niin riippuu sopimuksesta, esimerkiksi armeijassa on töissä. Tai sitten heidät laitetaan suoraan työelämään. No itse asiassa toinen, ihan vaan niin kun tästä kerran puhutaan, niin tämä niin työllisyysprosentin kannalta toinen ongelmallinen väestö Israelissa on Israelin arabinaiset. Koska arabiväestössä miehet on töissä, mutta naiset on kotona. Ja juutalaisväestössä niin naiset on töissä, miehet eivät kotona, mutta he ovat opiskelemassa Tooraa. Itse asiassa näissä naisissa kanssa niin tämä ote, mikä on otettu niin kuin, työministeriön ja sitten eri järjestöjen taholta, niin myöskin nämä naiset on laitettu vähän uudelleen koulupalkkumaan, koska perinnä on ollut se, että ultraortodoksi perheessä naiset opiskelevat pelkästään lastenhoitoa. Kuinka monta lastenhoitajaa maa voi tarvita? Siinä on joku raja. Eli tätä näkee laitettu niin kuin asiakaskoulutehtäviin, miksei myöskin tietokoneen näille muille puolille. Että ollaan sillä tavalla, ei pelkästään kehittämään heidän taitoa, mutta myöskin kehittämään heidän tuloja. Eli tosi moni näistä ultraortodoksi perheistä elää köyhyydessä. Siellä on hirveästi lapsia,
lapsilisät on aika pienet. Israelissa Netanyahun hallitus 2007 vaihtelin tämän, niin leikkasi lapsilisää aika rajusti. Ja se tulos on ollut se, että ultraortodoksi perhe tekee yhtä paljon lapsia edelleenkin, koska on heille niin ideologia tavallaan se lastenteko. Kun on yksi määräyksistä, että ole enemmän etelemaan. Hieman saa paljon vähemmän rahaa. Eli sitten kun on tullut tämä töihin menevä tavallaan aiheelliseksi aika monelle sieltä, kun se stipendi, mikä hän saa näistä uskonnollisista oppilaitoksista, on aika pieni. Se on semmoinen, riippuu vähän oppilaitoksista, mutta joku 400-600 euroa kuussa. Ei sillä 10 lapsista perhettä enää. Ja sitten taas arabiväestö, niin on ruvennut, niin lastenteko on ruvennut vähentymään. Koska he näkevät, että he eivät elä sillä stipendillä, niin se lastenteko on vähän, se prosentti on tippunut aika rajusti. Olisiko jopa niin, että 5.5 lapsesta johonkin 4 lapsen, 3.5 lapsen per perhe. Se on aika iso lasku. Teillä tässä vaiheessa kysymyksiä? Liittyykö tämä viimeksi mainittu asia siihen jotenkin, että palestiinalaiset Israelissa lisääntyvät perinteisesti enemmän vielä kuin juutalaiset? Onko siinä tätä? Joo, eli tässä on siis on tapahtumassa siis ihan se selkeä demografinen niin kuin vaihdos. Eli kun tämä arabiväestö alkaa olla vähän koulutetumpaa ja he näkevät, niin kuin, että Israelissa elämä on ihan turvallista. Verrattuna esimerkiksi jollain palestinaisalueella tai muissa arabimaissa. Tai heillä on niin tulevaisuus, mitä rakentaa. Niin se lastenteko on vähentynyt. Niin kuin käy itse asiassa missä muussa, missä tahansa yhteiskunnassa, joka käy läpi tämmöisen niin kuin taloudellisen muutoksen ja taloudellisen mahdollisuuden paranemat. Näissä ultraortodoksiperheissä niin se ei ole tapahtunut, koska se ei liity mitenkään siihen niin kuin elintasoon, vaan se on ihan pelkästään ideologista. Eli jotkut ihan maallistuneet juutalaiset Israelissa tekee paljon lapsia ihan niin kuin saavat tavallaan niin kuin kostaakseen Hitlerille. Ihan oikeasti. Ihan fakta. Ja sitten siis esimerkiksi kun Venäjältä on muuttanut juutalaisia Israeliin 90-luvun jälkeen, niin tulee yleensä yhden lapsen kanssa. Ja se vaikka lapsi olisi vähän vanhempikin, niin siinä ei mene kuin 5-7 vuotta, kun hän Israelissa asunut, niin tekee toisen lapsen tai jopa kolmannen. Koska ympäröivä yhteiskunta tekee paljon lapsia, niin he rupeaa tuntumaan, että mulla on vain yksi, että pitäisi katsoa lisää. Niin, kokemuksen kyllä äiti. 7 lapsen äitinä Israelissa on kiva olla, kun sitä aina sanotaan, että voi ihanaa, kun teillä on 7 niin, lasta. Joo. Suomessa ei sanota niin. Ei sanota niin. Mä sanon, että 3 lapsen jälkeen ruvetaan aina sanomaan, että no niin, että ehkäisypaketti on jonkin. Jos mä otan messiaanisiin juutalaisiin, onko niitä tuota, ja mitä, mikä on heidän asemansa ja miten heihin suhtaudutaan? Sä oot silloin kristitty. Mutta Israelissa siis on aika paljon juutalaisia, jotka on kääntynyt kristinuskoon, ja on myöskin paljon Venäjältä ja Filippiiniltä ja Taimaasta tulevia kristittyjä, ja Etiopiasta tulevia kristittyjä. Et mä uskoisin, että jos juutalainen kääntyy kristitty, niin hän varmaan liittyisi näihin seurakuntiin. Tietenkin voi olla, että olemassa, mä en siis tunne aihetta, että voi olla, että olemassa seurakuntia, jotka myöskin niin kuin, elää muuten niin kuin perinteistä juutalaista elämää, mutta he vaan sattuvat uskomaan Jeesukseen. Voi olla, että näinkin toteutetaan. En mä usko, että ei ole mitenkään huonompaa asemaa. Mä voin veikata, että ultraortodoksi yhteisössä, vaan mä voin kertoa, että mitenkään siitä niin kuin, mallista poikkeaminen ei ole mitenkään kannattavaa. Että kyllä siinä niin kuin, palaa suhteen aika tehokkaasti, varsinkin jos rupeaa uskomaan Jeesukseen. Mutta myöskin, jos sä rupeat käymään töissä, niin se voi olla iso juttu. Jos sä käyt armeijan, koi kauhistus jossain piireissä. Ihan oikeasti riippuu. Mutta hyvin tiukkoja, hyvin niin kuin... Ja sekin voi olla, että esimerkiksi jos sulla on joku... Jos vanhemmista joku koki on eronnut, niin se haittaa heti lasten naimisimman mahdollisuuksia. Että toi on monen perhe. Että tosi niin kuin... Suomalaiselta kannalta katsottuna hirveän vanhakantaista elämää. Mutta ei sen tarvitse olla se huono paikka, se on vain erilaista. Onko aseista kieltäytyneitä ja mikä on heidän kohtaan? Mä veikkasin, että samaan voin sanoa aika varmasti, aseista kieltäytyneitä joutuu vankilaan. Sika, 3 vuotta. Mä en tiedä mikä se, mutta mä tiedän esimerkiksi, että Benjamin Netanyahun vaimon siskon poika oli vankilassa ainakin pari vuotta, siis kun hän oli tämmöinen totaalikieltäytyjä.
Mutta ei se, ei se niinku siis, että sillä kaverilla saa. Siis miehen on 3 vuotta mersulla. Niin armeijan palvelusta, mutta se voi olla, että se vankila voi olla pidempi. Mä en tunne sen, mutta mä voin katsoa. Mutta ei se mikään hyvä. Ei yhteiskunta pidä sitä mitenkään hyvänä. Että kyllä niin kuin kannatetaan sitä, että armeijan pitää mennä ja hyvä jätkä, jos on armeijassa. Ja tota, jos sotilaat palaa kotiin bussissa viikonlopun jälkeen, niin niitä autetaan tai niille voidaan antaa karkkia tai jotain tai ruokaa tai jotain, että he tarvitsevat. Et hyvin niin kuin auttava yhteisö itse asiassa. Armeija niin kuin vähän sama juttu kuin Suomessa. Tai en tiedä onko se enää, mutta niin silloin kun mä olin 18, niin se oli. Ja tota, ainoa vaan, että siellä ei marssita rivissä mihinkään tai muodostelmassa. Se on vähän niin kuin silleen vapaampaa. Mm. Että keskitytään enemmän siihen niin kuin olennaiseen. Siellä ei tarvinnut ajaa partaa niin usein kuin täällä Suomessa. Mm. Mä olin Tikkakoskella ilmavoimissa ja mä olin just edellisenä iltana ajanut parran. Mä olin kahden kaverin kanssa, jotka ihan niin kuin siis ei juutalaisia, ihan tavallisia suomalaisia kavereita. Oli ajanut siis 3-4 päivää sitten parran. Niin sitten siellä tuli joku kompanjan komentaja ja näki meidät ja sitten sanoi, että hei sinä! Me oltiin se, että mitä? Sinä käyt ajamassa parran heti. Mä olin se, että käykö ajamassa, niin ei vaan sinä, minä vain. Ei tästä enää lyhennä. Mutta se oli jotenkin niin, näkyi vaan se, jotenkin sängyset läpi. Että no, niin usein mä en ole ajanut partaa koskaan, mitä mä tein armeijassa. Osaatko muuta sanoa, että paljon se lapsilisää siellä on euroissa tänä päivänä? Siis, osaan sanoa, se on... Voin sanoa itse asiassa tässä tälleen. Se on hirveän pieni, siis suomalaisen lapsilisän verrattuna. Se on 120 shekeliä, eli se on 31 euroa. Ei ole paljon. Vähän sama laatu kuin Virossa asuneet on, kun on siitä. Mutta isänsä on paljon tälle vielä elintasokulussa jossain Virossa. Ei se todellakaan mikään lapsenteko kannusta. Aikaisemmin se oli sama taso kuin Suomessa vielä kovempaa. Et mitä enemmän lapsi sai, niin sitä enemmän. Se kasvoi ihan hirveästi sinne vielä lapsen mennessä. Lapsen mennessä se lapsen isä. Nykyään ei ole enää niin paha olta. Mun niin kun esitys on tässä, mutta mä mielelläni avaan kysymyksille sen takia, että mä tiedän, että usein kun kysytään kysymyksiä, niin päästään siihen aiheeseen, joka oikeasti yleisöä kiinnostaa. Nyt olisi tämmöinen tilaisuus. Mulla olisi vielä tähän armeijaan. Pitkään tämä oli salissa tämä vaatimus, että on ollut sillä tavalla, että pitäisi valmenna puolustaa maata niin kuin muiden, että ei saa vapauttaa. Niin onko se ratkaistu tuon tyyppiselle, minkä äsken kerroit, vai onko myöskin niin, että ne palvelut oikeastaan asetuksessa? Siis tässä oli niin kuin edellisen hallituksen loppupuolella oli laki, joka oli menossa läpi, jonka mukaan niin kaikki ortodoksijuutalaiset joutuvat kutsuntoihin, ja tietty osa oli se, kun 18 000 pelko, niin vapautetaan niistä kutsunnoista. Mutta tämä nyt oli vaalit, ja sitten se sama pohja ei selviytynyt, niin se kaatui se laki. Mä sanoisin niin, että taloudelliset faktat melkein pakottaa semmoisen ihmisen, joka ei ole todella lahjakas tämmöinen tohdonoppilu, niin menemään joko armeijaan tai työelämään. Siihen voi tietenkin yhdistää, ja tämmöistä moderni ortodoksijuutalaista Israelissa, niin ne yhdistää sillä tavalla, että käy 2 vuotta jeshivaa, eli tätä uskonnollista oppilaitosta, ja sitten vasta 3 vuotta armeijaa. Että niin yhdistää tavallaan molempia. Ei 3 vuotta, vaan 2 vuotta. Puolitoista vuotta esivaja olisi 2 vuotta armeijassa. Se on pikkasen pidempi kuin se pelkkä armeijan palvelus. Mutta tämäkin on ihan mahdollista. Siellä on, jos haluaa. Mutta se kaikkein vaikein on päästä näihin ultraortodoksiin alueille. Mä olin 2009 tämä oli. Mä olin Jointilla töissä Jerusalemissa. Varenhankinnassa siellä, mutta Joint on yksi isompia juutalaisia humanitaarisia avustusjärjestöjä, joka tekee myös Israelissa tämmöisiä niin kuin yhteiskunnan kannalta tärkeitä ohjelmia toteuttaa. Niin siellä yritettiin laittaa tämmöinen ultraortodoksin työllistymiskeskus Bnei Brak. Bnei Brak, jos kukaan tuntee, niin on tämmöinen ultraortodoksi kaupunki keskellä Israelin Tel Avivista vähän itään. Se oli 5-6 vuosi sitä niin kuin projektia. Joku lahjoittaja antoi siihen rahaa siihen rakennuksen pystyttämiseen ja sen,
sen keskuksen vetämiseen. Niistä 5-6 vuotta oltiin etsitty sitä rakennusta, joka ei olisi, jos kukaan rabbia niin vastustaisi, että hei, tämä on liian lähellä mun aluetta, älä tuonne, sitä paloteltiin niin paljon. Et se oli 7. vuosi vasta, kun se löydettiin se paikka, niin se lähellä olevat rabbit niin sitten suosittu, että se voi olla tossa. Siinä kun lahjoittajalle lähettää joka 3 kuukautta raportin, niin se alkaa keksillä, kun puhuu, että ei ole tapahtunut mitään, niin selittää, miksei. Ja sulla oli kysymys. Mitä on kabbala ja voiko sitä ei-juutalainen niin kuin pohtäätti Madonna opiskelu? Siis ortodoksi-juutalaisuuden mukaan nyt mä voin vastata siltä kannalta. Kabbala on siis juutalaista mystisismiä, jossa korostuu just niin kuin numerot ja kirjainten niin kuin numeraalinen merkitys. Ja tietyt tekstit myöskin, mutta ortodoksi-juutalaisuudessa kabbalaata opiskelevat tai saavat opiskella vain 40 vuotta täyttäneet miehet, jotka ovat naimisissa. Miksi? Koska juutalaiset uskovat, että se ei ole naiselle hyväksi. Ja se ei ole semmoiselle miehelle hyväksi, joka ei ole naimisissa eikä ole 40 vuotta täyttänyt, koska hän ei niin kuin... Juutalaisuudessa uskotaan, että kun mies ja nainen menevät naimisiin, niin se sielu yhtyy. Että heistä tulee niin kuin hengellisellä tasolla tulee yksi. Ja sillä tavalla niin kuin, se peruste on se, että tällä miehellä, joka on naimisissa, niin hänen sielunsa on niin paljon vahvempi, kun ei ole naimisissa ole miehen. Miten tapahtuu sielu oli kuolemaan jo? No se. Jatkaa matkaa. Onko siinä joku doktriini? Itse asiassa juutalaisuudessa siis kaikki pelastuu. Sen takia juutalaisuudessa ei mitään niin intressiä käännyttää ihmisiä, kun ei ole niin sellaista pelastusta, niin kuin kristinuskossa on. Sen lisäksi siis on olemassa sellainen käsite niin kuin helvetti tai puhdistava tuli, johon joutuu, jos on elänyt elämänsä huonosti. Mutta jokainen ihminen, joka elää elämänsä hyvin, voi sieltä joko niin kuin ilman tätä helvettiä tai pääsee suoraan niin kuin tavallaan taivaaseen. Eli juutalaisuus sen takia ei käännytä, ja toinen syy, miksi juutalaisuus ei käännytä, on se, että juutalaisuus odottaa Messiasta, ja Messias ei tule, jolle kaikki juutalaiset odottaa määräyksiä, ja sekin vähän auttaa sinne asuus Israelissa. Eli tavallaan halutaan taas yhteen, joka ei odota kaikkia määräyksiä. Se on niin kuin tämä idea tästä takana. Sittenhän on tämä vitsi, siitä, kun juutalainen mies haaksi rikkoutu, ja se oli pari vuotta sitten autolla saarella, ja se tultiin sitten lopulta pelastamaan sieltä, niin nähtiin, että hän oli rakentanut 2 rakennusta. Kysyttiin, mitä nämä rakennukset on? No, ne on 2 synagogaa. Miksi 2 synagogaa? Yksi ihan autolla saada. Miksi 2? No, mä rukoilen tässä synagogassa ja tohon mä en mene koskaan.